Tiesitkö, että hattara sisältää 98% ilmaa, ja joten vain 2% on sokeria. Minä myyn ilmaa hyvällä katteella. Että kysymys on äärettömän hienosta, erikoisesta persoonasta. Se on, siis mä en ole ikinä nähnyt henkilökohtaisesti, että Sipi olisi hermostunut kellekään. Julius, kato. Kato tuolla. Kato. Isi. Onko sinne isi? No niin, isi saa kyytiä. Joo, me tullaan siihen kohta. Pelottaa, kun laittaa lautasia kaappiin, koska se kaappi tippuu alas lautasten painosta. Tää teemme, jos ei löydetä unelmien taloa. Olemme paniikissa ja hukassa ja varmaan asunnottomia veneen alla. Sipi perusti vuosi sitten oman yrityksen. Hän antoi tyylilleen uskollisesti yritykselleen nimeksi Juu Joo Jaa. Sipin avovaimo Petra auttaa yrityksen arjen pyörittämisessä. Sipi on tilannut netin kautta lisää sirkustarvikkeita myyntiä varten. Pitäisikö meidän katsoa, mitä ne meille lähetti? Nuppas lupparu pois. Noni, tähän näyttää ihan. Kolme sinistä. Pitäisikö testaa? Uskallatko kokeilla? Poistava. Noni, laitetaanko jo nettiin myyntiin? Tää muuten... Hei, tossa muuten niille vauva sirkuslaisille. Niin, tää on just hyvä. Haluutsä kokeilla? Joo. Paljon näitä oli? 15? Eiku, mitä näitä oli aina? 12 ja 12. 12. Vaikuttaa, että ei ihan sumpaa. Niin, ei ne varmaan yli 100 kiloa ole kyllä. Niin. Mä luulen, että lähemmäs 70 kiloa ehkä, mutta niin. Eihän vauvat sitten paljon painaa. Niin. Paitsi, että äidit kyllä saattaa painaa vähän. Mm. Ei mennyt rahaa tukkaan. Kokeillaanko heittää? Ei mennyt. Hyvin toimii. Hinta on sustiin. Nämähän on ihan ehjät, kun nämä toimii. Nämä on paljon pehmeämpää kuin ne sellaista muovia. Ja juipero rupeaa kyllä nukkumaan. No. Näyttää sen silmät ihan. Parasta ja tässä yrittäjyydessä on se, että ei tarvitse luopua päiväunista. Ainakaan joka päivä. Ja kohtaan meillä onkin vähän enemmän aikaa, kun toi äitikin lähtee töihin. Saadaan nukkuun rauhassa päiväunia ja sitten vaan kerrotaan, että kauhean kiireisiä oltiin koko päivä. Niin. Nyt meillä on tässä enää alle puoli vuotta jäljellä tässä vuokrakämpässä ja pitäisi löytää nyt yhteinen talo. Ja tämä nyt on osoittautunut aika katastrofiksi jo heti alusta saakka, että halutaan tästä nyt mahdollisimman nopeasti pois. Mutta nopeuttaa hirveästi toimintaa, kun et turhia ovia. Saa nähdä, mikä kaapiovi tippuu seuraavaksi. Ei kai niitä tätä näytetä. Tää on hirveä. No niin, mä lähden. Kaunitaunia. Menee tunti Heippa. Kaksi. Moi. Heippa. Täsipin suuria haaveet on, niin kuin puhuttiinkin varmaan jo, hattara koneen. Ei sitä ihan tavallinen kaveri osaakaan lähteä. Aivan tuosta nollasta hommata hattarakone ja olla niin onnellinen kuin Sipi on siinä. Täällä seisoo syyllinen. Elikkä olen tilannut Kiinasta tällaisen maailman hienoimman hattarakoneen. Ja nyt mun olisi tarkoitus sitten saada luvat tälle hattarakoneelle. Elikkä terveystarkastaja tulee tarkastamaan koneen ja teltan ja sitten mun paperit ja tämän oma turvallisuussuunnitelman. Nyt toivotaan vain, että saadaan sille sitten se ihan virallinen käyttölupa. Se pitää olla niin kuin katoksen alla, mutta siinä ei ole määritelty sitä katosta. Ja mun mielestä, jos mä laitan tän, niin nythän mä oon katoksen alla. Täällä on tää meidän siivouslaatikko, tolua ja sitten on tiskiharja. Mut sitten käsieppi suojat ainetta ja käsidesi. Mutta toi
Mulla on kumihanskat. Joo, mutta silti, onko sulla vettä niin kuin käytössä lainkaan vai? Mahdollisesti on, mahdollisesti ei. Sä voit siihen tukeutua, että niissä on vesipiste, vaan sun pitää ottaa se kanisteri tai joku mukaan. Kädet on aina silloin, kun käsitellään helposti pilantuvia tuotteita, valmistetaan jotain, siis yleensä valmistetaan pakkaamattomia, niin sitten joku, että karkkien myynnissä, kun niihin ei niin kuin sinänsä, et säkään nyt juuri koske, että se, mutta se käsidesi kyllä musta on, niin kuin, vai missä sä niin kuin, näitä yleensä niin kuin peset. Jos tämä on se sun kotipaikka niin sanotusti, niin että se olisi kirjattuna tähän, koska niitä ei täällä ole. Ja sitten kun sä meet jollekin muulle paikkakunnassa ne kattoo, niin sitten ne ei, niin kuin, tässä ei ole mitään hajua, että missä nämä niin kuin tehdään. Ne on ne vaatimukset tällaisissa valmistuspaikoissa. Joo. Että silloin... Niin kuin... Eikö se ole hyvän näköinen, kun on punainen? On, värissä. Ja mulla on pellen vehkeen päällä vielä, niin kuin kuvasta näkyy. Kiva, kun kiitos, pääsitte ja... tulemaan ja hyvä, että kaikki näyttää hyvältä. Kyllä. Hieno. Joo, kiitos. Joo, kiitos. Nyt tämä minun ihana Master Blaster, tämmöinen hattarakone, on hyväksytty viralliseksi tämmöiseksi elintarvikkeen valmistuslaitteeksi. Että niin kuin toisin sanoen lupa tuli ja olen todella, todella iloinen tästä kokemuksesta. Ja muuta kuin tekemään voin. Ja hyvät on viilikset. Mä oon tehnyt pehvalla hattaroita. Mitähän sanois terveystarkastaja? Mahdollisimman usein näinä kahtena kertana, kun palavereita on, niin mahdollisimman usein tänne palaveriin saada. Voi ei. Kollega. Kollega.